Erilaisia mopovideoita on tullut kuvattua jo kyllä aika monta vuotta putkeen ja videoita on tullut julkaistua aikamoinen määrä. Ja no, videoita ei olisi tullut kuvattua ilman kameraa. Astetta erilaisempi video siis tällä kertaa luvassa. Eli ajattelin, että voisi tämmöistä vähän erilaisempaakin pätkää välillä kuvata, koska tiedän, että katsojissakin on aika monta videoiden tekijää, jotka kaipaa jatkuvasti vähän uusia vinkkejä näin niin kuin vähän kokeneemman näkökulmasta. Uusi kamera tuli tilattu, eli tämmönen niin kuin, onko tää mikrojärjestelmäkamera? EOS M50 Canonin kamera. Totta kai mä oon kuullut aika hyvää juttua tästä kamerasta ja nyt tuli semmonen ostettua. Hinta oli 499 ja tilasin oikein tuolta Rajalan ihan oikeasta kamerakaupasta. Ja mä laitan nyt tosta tän kuitin ainakin toistaiseksi sivuun. Tällainen mötikkä täältä laatikosta tosiaan paljastuu. On aika hyvin pakattu kyllä, että täällä oli tarpeeksi pehmuketta, niin se ei oikein helissy. Ja kyllä mä vähän yllätyin, että näytti niin isolta tää paketti, mutta siellä oli tosiaan näin paljon pehmuketta sisällä. Pakettiin voi vähän siirtää sivuun ja nyt katsotaan mitä täältä löytyy. Eli kyseessä on tämmönen Canonin M50 kamera. Onko tää niinku niin sanottu mikrojärjestelmäkamera? Mä kokeilen varovasti avata paketin. Se voi sanoa, että tää ei ollut mikään ihan ilmainen kamera, mutta täällä pystyy kuvaamaan muun muassa 4K-kuvaa, niin mä uskoisin, että tää on aika kykenevä laite vielä moneksi vuodeksi eteenpäin. Eli nyt täytyisi vähän alkaa unboxailla, että mitä täältä mahtaa löytyä. Ja eikö se ole ihan perinteistä, että ohjekirjat voi heittää suoraan roskiin, eihän niillä mitään tee. No, vitsi, ei heivata niitä ainakaan vielä. Täältä löytyy jonkinlainen kaapeli, ilmeisesti tuolla ladataan sitten akkua. Katsotaan mitä täältä tapahtuu. Thanks for choosing Canon, eli kiitokset kun Canoni tuli ostettu. Mä oon meinaan kuullut ihan hyvää palautetta tästä, niin ajattelin nyt kokeilla. Eli mulla ei tämmöstä kameraa itselläni ikinä ollut, mutta tää on nyt ensimmäinen. Siinä on tommonen hihna, se ei tipu ilmeisesti tuo kamera, kun sitä pitää siinä. Ja akku löytyy täältä, niitä on nyt aluksi vaan tää yksi, mutta kaapastahan niitä saa sitten lisää. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tässä on sitten tämä akkulaturi, mitä ilmeisemmin tämmönen mötikkä, siirretään sekin sivuun ja mitäs nyt, onko seuraavaksi sitten luvassa tää objekti täältä. Eli mä valitsin tän kameran sillä perusteella, että tänne pystyy vaihtamaan näitä linssejä tai objektiiveja, eli tästä tuli vakiona tämmönen ihan perusobjektiivi, tällä kuulemma niinku pääsee alkuun, mutta suositeltavaa olisi ostaa vähän erilaisia zoomilinssejä ja pannukakkulinssejä ja kaikenlaista. No mä en avaa tuota vielä nyt tarkemmin, antaa se olla siellä pussukassa vielä. Tää on siinä mielessä hyvä, koska tää on tämmönen runkomallinen kamera, eli tätä pystyy päivittämään noiden objektiivien avulla aika pitkällekin, ja tähän saa semmosia adaptereita, että tähän sopii vaikka minkälaiset Canonin noin omat objektiivit tai linssit. Ja nyt täytyy varovasti avata vaan tää pussukka täältä ja katsoa, että minkälainen kamera sieltä paljastuu. Varovasti vaan uusi tuore kamera pussukasta pois. Oi vitsi, onpa se kyllä aika pieni, että esimerkiksi V-partilla, Färkullahan on tämmönen kamera, mutta en mä muistanut, että se näin pieni on. Vertailun vuoksi tässä on GoPro Hero 5, että no joo, on toi kamera nyt vähän isompi, mutta ei mikään ihan mahdoton, että onko se niinku kolmen GoPron kokonen. Aika naftin kokonen on kyllä. Mutta tää on hienoa, tätä on helppo kuskata, kun tää on näin pieni kokonen, ja katsotaan aukeeko täältä. Kosketusnäyttö tästä toki löytyy, sitä pystyy käsittääkseni sääteleen. Ensi fiilis oli semmonen, että onhan tää vähän tämmönen niinku muovinen ja aika kevyen olonen, mutta uskoisin, että tää on ihan passelivehje. Moneksi vuodeksi vielä eteenpäin todennäköisesti, eli tohon saa päälle kunnollisen mikrofonin ja sit tähän saa objektiiviin vaihdettua eteen ja jonkinlaisen kiinnikkeen saisi tonne alaskin. Eli uskoisin, että kyllä täällä aika paljon pystyy tekemään. Juu,